Morjes, me ollaan kokoomusristillä täällä ja täältä on tuttuja miehiä, kattokas. Moikka, mä oon Olli Isoa ja mä oon helsinkiläisillä töissä. Ehdolla Helsingissä Helsingin kaupunginvaltuustolla. No mikä Olli on tärkeintä näissä vaaleissa? Tärkeintä on se, että me saadaan palveluista vaikuttavia. Eli se, kun me tuotetaan palveluita, niiden pitää kohentaa myös siihen asiakkaaseen. Eli jos meillä on palveluita, jotka ei vaikuta, ne on turhia. Ja palveluita voidaan uudelleen järjestää, että niitä tulisi vaikuttavia. Okei, onko sä saanut numero jo? Mä oon 192. 192, Olli Isoa on Helsingissä. Kyllä.